Lyö sitä! Hyvä! Ota kuristus oteen. No niin, ja siitä on lappa! Oi! Ei sitä ainakaan satu. Hyvä, mä tiedän, että on niskan päällä. Varo, ette kierrä ne ympäri. Ylös! 50 sekkaa ekas terästä. No niin, nyt! Hyvä! Lyö! Lyö! Välistä pääsee läpi kaikki. Suojaus, suojaus! Anna mennä, 20 sekkaa! Time! Minute break! No niin, hengitä. Hengitä sitä. Tätä varten mulla on harjoiteltu 8 viikkoa. Mistä ei blaska? Nyt! Hyvä Matias, kädet ylhäällä! Tää on niin loppu, niin sitten. Hyvä! We have a winner! Vittu Hilma. But you make me mad. That's good. Ai. Varo niitä kyynärpäin. Ota kädestä kiinni, sido se käsi. Nyt Matias, lopetuksiin sieltä matosta. No niin, on viimeinen erä, jaksaa ylös. Hyvä! Ylös tai jotain tekemistä. On hyvä. Vielä. Vielä jaksaa. Vielä jaksaa. Nyt sä haluut sen T-painon. Tuo Matias! Anna mennä ylös! Nyt Matias! Nyt! Jaksaa, jaksaa, ei voi luovuttaa! No niin, taistele Matias! Enää ei voi naamalla blokata. Viime hetken, nyt se armbaari! Hyvä, siinä nyt toi! Se on toinen vasen jalka yli! Vasen jalka yli, pään! No, menee se noinkin, mutta... Oliko se? Tässä on se täällä. Yeah, that's the sign of a winner. Pitää kysyä, miten lukot toimii. Vaarallisia lukotuksia. Lukuisia takakäden pudotuksia. Hevetti irti, sotturit taistelee häkissä. Tulivoima löytyy vertaista pätistä. Ja kansa tulee parasta kattoon. Sammu kuristettiin, mut sut hakataan mattoon. Tulee voima kohti kuin vierivä vuori. Kuka? Kuka? Lusio, mielipuoli.